Yeah. Sinulle. Marjatta! Minun rakkahin toisen löysin ja lähdit luotani. Marjatta, oi Marjatta, ei mun. Marjatta, oot kuollut kai mun. Haista vittu! Kiitos ja hyvää päivää. Painu helvetti. Haista paska. Hei, onks tää nyt se Peräjärve kova jätkä olevina? Vittu. Onks tää, osaaks tää mitään tehdä ja mitä tää tulee tää promosakkaas tänne riehumaan? Painu. Ei vittu, mehen vittu jo. Vittu. Näytäpä vittu vielä kerran tota saatana sormea, niin vittu saa viimeinen kerta sitten. Isä poltti puisen veturin.
tästä jotakin.